Mä oon Minttu Tuominen, Blues-naisten ja naisten maajoukkueen puolustaja ja mä tulin hokibeisille fittaa mailaa. Kivasti lähtee. Paljon syöt? Häh? Onko syöttää enemmän? Oo! 2+9. Niin kivasti kippuu. Joo, sitten. Kamera valmiin. Näyttää. Lämäri. Joo, mutta sä oot vissiin tällä lavalla kuitenkin pelannut niinku pidempään. Joo, joskus joku 10 vuotta varmaan. Niin, koska toi näyttää niinku tosi hallitulta toi jälki, mikä siihen tulee, et siinä ei ole niinku oikeastaan mitään korjattavaa. Mut sit samalla nyt tässä vetelyssä, niin toi pohjakin näyttää ihan hyvältä. Okei. Mut tietysti toi, mitä sä puhut siihen pelaamiseen, niin se on sit asia erikseen, Niin, mitä täytyy niinku miettiä ja katsoa läpi, miltä se tuntuu. Mut jäykkyydestä, no katsotaan se, mennään kattoo noita videoita. Okei. Ensinnäkin sä epäilit sitä flexiä vähän. Se voi olla vähän jäykempi, ainakin niinku tohon snapshottiin se on hyvä. Niin jo. Se on tosi hyvä. Niin Siis se just taittuu mukavasti ja sä käytät sitä enemmän. Niin, emme paljon lämäillä. Niin. Mut lämäris, kun sä katot lapaa, se tekee niinku tommosen kalanpyrstön tohon, et se niinku heiluu, se väpättää. Joo. Niin, joo. Niin silloin se kertoo sen, että se on niinku pikkusen löysä. Joo. Jos se tekis semmosen yhden vaan sellaisen down, niin se on ihan normaali, se ottais sen osuman ja sen jälkeen tulee se kikki sieltä, että se potkaisee sen, mut nythän se tekee tommoista niinku enemmän väpätystä, että se on niinku fishtail. Joo, Se. niin menee. Niin se antaa, lämärissä se sais olla jäykempi, mutta tää on sit semmonen niinku sun pelillinen juttu, vähän mitä sun pitää miettiä. Joo. Mitä ei voi sanoa niinku absoluuttista totuutta tästä, mutta tässä on sit malliesimerkki. Hyviä aiheita taas tosi paljon pysäytetään tohon ja sitten pysäytetään samaa kohtaa, se saattaa itse purkittaa. No toi on toi sama jalka. Sama jalka edelleen. Ei oo hirveästi polvikulmaa eikä tuu toi ylävartalo sieltä Niin, samalta nyt alalta. tossa on sitä niinku vähän just, että se on tuolla takana. Niin. Ja nyt jos muistellaan mihin ne laukaukset meni, niin lämärit meni yli. Niin. Et sit jos me katsotaan vielä lapaa, niin Ei se, ihan niin, ehkä. ja se nousee niin. varmaan loppupeleistä tuonne. Niin. Et se ei niinku anna sitä. Joo. Mutta mä sanoisin, että kokeillaan ensin sitä 2.8 eli sitä, että siinä on sitä kärkeä pikkasen enemmän ja nyt se tippuu se kulma aavistuksen alemmas. Okei. Tuossa on nyt pari Joo. erilaista. Anna se ensin. Vanha oli äsken, uusi. Ei vitsi. Häh? Ihan sikan parempi. Eikö oo? Mitä toi toinen on? Niin mä sanoin ja siis mieti sitä, että tässä sun toistojen määrä on jotain luokkaa 10, kun mä Niin. kuvan. Sä teet 10 kertaa. Niin sitä mä tässä niinku yskin itekseen, että kyllä tää vaan menee niin paljon helpommin kuin noitten jätkien kanssa. Niin. Tää sisäistäminen tästä hommasta. Että niinku tohon ja sit niinku tosta. Ei. Niin onhan toi niinku ihan huikee. Niin joo. On ihan kiva. Tästä voi niinku oikeesti Rofa laittaa niinku saman tien paseen. Näin. Se mikä siitä tekee niin nopea. Niin. Sanoit aluksi, vitsi toi on hyvä. Niin se on se. Okei. Mutta siis mehän voidaan nyt tilaa 3. Okei. Niin
Ota yksi tällä lavalla. Joo. Ja ota 2 sitten. Onko se toi sama mikä sul on vai onko se tämä? Nyt kyllä pistit pahan. Visasen tähän Niin. loppuun. Kirjoitaanko mä nyt tän Mittu Tuomien vai Tuomien siihen mailan kylkeen? No otetaan ihan nyt uusilla lavoilla. Kuule. Ihan uusilla lähdetään Joo. painamaan. Elikkä nästi ja intti Joo. seikka 5. Ja mä otan sen PC28. Siis mitä mä teen? Takajalalta potkaset niin, että sä lähdet siihen liukuun etujalalta. Okei. Paino alas. Mulle ei niinku riitä. Onko se liian pitkällä? On. Sä joudut ottaa pois. Mut sä et uskaltanut kunnolla. En mä Sä uskaltanut. lähdit niinku näin. Niin lähdin. Tästä. Silleen, et kuitenkin osaat niinku potkasta tohon, että sä lähdet sinne liikkuun. Nyt sä lähdit niinku pikkuhiljaa. Jos tolleen ylivoimas viivalla, niin voi tulla kiire. Voi tulla vähän kiire. Pikkuhiljaa. Ottakaa mä tuun.